No niin, tervehys ja kaikille ja tervetuloa levyarvostelujen pariin. Ja nyt täytyy ihan tässä samalla etsitään. Siis onhan me kuullut tämmöstäkin levyä, mutta tätä en ole arvostellut Italiasta. Black Death Thrash bändi ja niiden uusi levy, sit Necro Death ja niiden uusi levy Singing in the Bane. Eilen kuuntelin semmosen, kyllä, ihan ok levy. Necrodethan on helvetin vanha bändi myös, se on perustettu 85, italialainen. Mutta nyt ei puhuta Necrodethistä, ei. Nyt puhutaan tietenkin meidän kaikkien tuntemastamme Axel Rudi Pelli. Ja nyt ollaan sitten, levyarvosteluissa ollaan siinä tilanteessa, että nyt olemme seuraava pitkä soitto, joka nyt meillä on tässä kyseisessä, niin on anteeksi Black Moon Pyramid. Ja nyt ollaan sitten jo 96 vuodessa, eli ollaan tultu sieltä 80-luvulta jo pitemmälle, 90-lukua 96, ja tosiaan biisi levy kestää yli tunnin. Ensimmäinen biisi on Return of Pharaoh, no hyvin paljon samantyyppistä, mitä nyt on niinku Axel Rudi Pelli -levyillä ollut. Mutta sitten niinku Gating Dangerous on helvetin hyvä biisi, myös Fool oli hirveän hyvä biisi. Hole in the Sky, Touch in Rainbow, Spink Reverence on sitten instrumentaali, ja sitten You and I on 7-8 biisi, Silent Angel, helvetin hyvä biisi. Black Moon Pyramid itsessään on hyvä biisi. Serenade of Darkness, suluissa Obus Adagio Address, se on instrumentaali. Ja sitten on Visions of the Night, helvetin hyvä. Sitten Ague in Solution, instrumentaali. Sitten Acruis in Dance, sekin, ja sitten viimeinen biisi Silent Angel kitaraversiona. Kaiken kaikkiaan nythän ollaan tultu siihen, että Axel Rudi Pellin levyissä kaikissa on ollut, ne on ollut 4-5. Ja siis aivan uskomattava, siis mikä tässä tyypissä on, niin siis sen, kaikki sen levyt, mitä se tehnyt on, ainakin mitä nämä ensimmäiset, niin nämä on silkkaa taidetta. Tieten niin tästä voidaan tietysti nopeasti sanoa sekin, että esimerkiksi tämä on joskus aikoinaan tanskalainen arvostelu on tästä levystä, niin vuonna 96 metallista on tehty melankolisesti underground skene, joka tummemmat raskaammat yhtyvät on päivät pitävätkin kohtauksen käynnissä. Axel Rudi Pelli edustaa pidätystä vanhemmista ja paremmista musiikin päivistä. He ovat saaneet vaikutteita melko kapeista joukoista, kuuluvat myös Rainbow, Deep Purple, Dio, Black Sabbath ja niin edelleen. Black Moon Pyramid on paras AOR-albumi, jonka ruorissa on kuuluisa Malmsteen vokalisti Jeff Scott Soto. No, siis kyllähän, siis Jeff Scott Soto on tässä, minä sanon kyllä tähän tulee tässä ja te. Mutta tässä on punaviiniä, otan sitä ja jatkan tätä. Lukemista. On muuten aika äihäkkää tavaraa. Juu, niin sitten esimerkiksi kirjaimellisesti luovasta voimasta, synkästä koskettimesta, täynnä olevista tunnelmasta, introsta. Kappale Return of Pharaoh on aina instrumentaali kitarapainoitteisen version albumin rakkauspalladi. Siinä Angel on taas sitten erilaista. Kaikki tätä esitämät instrumentaalikappalit ovat paikallaan ja valmiita hyökkäämään korviin suoravaivaisella lähestymistavalla 80-luvun perinteisestä heavy metallista. Kuten kaikissa 90-luvun puolivälin lopun Axel Rudi Pelli -klassikoissa, myös Black Moon Pyramidissa sisältää osuutensa nopeatempoista power metal -kappaleista. Siinä on perinteisesti täydellinen ja täsmällinen rumpali Jörg Michaels. Getting Standards kilpailee kaikkien aikojen nopeampien kappaleiden kanssa. Bändi on myös jotain klassista Judas Priest-tuotantoa. Esimerkiksi kitaralinjalla esimerkiksi Spins Reverence on semmoinen sliidikitara ja vielä passosoolot. Passosoolosta vastaa tietysti Wolfgang Grabitzkilla, yleensä noita joukkoja.
Fool tai Touch of Rainbow ovat klassisia keskitempoisia hymniä, jotka jäävät kyllä hetkessä mieleen, etenkin ensimmäisen tunnusomaisen pääriffin ja kuoron sanotusten vuoksi. Vähän niin kuin Black Sabbathin Heaven and Hell tyylistä tempoa. Loppujen lopuksi tämä albumi on miellyttää ehdottomasti ARB nykyisen inkarnaation faneja, siis jotka on Axl Rudin faneet. Jos pidät metallista, joka on täynnä taikuutta, ihmeitä, katsoa tämä varhaisen Racing Wars-materiaalit, fanit arvostavat Mr. Soton äänen voimaa, joka ei ole horjunut tällä julkaisulla ollenkaan, kuten tämä bändi on sitoutunut pitämään metallin historian elossa ja muistuttamaan meitä siitä, mitä meillä on tänään, jotka rakentaisivat innovaatiset bändit 70-luvulla ja 80-luvun alussa, jotka uurastivat luodakseen tämän hämmästyttämän metalli- ja heavy metal skenen. Eli tästä niin kuin tämä saksalainen ja sveitsiläinen kaveri toteaa, että ARP-julkaisut ovat täynnä ja pysyvät uskollisina on perinteiselle heavy metallille. Allekirjoitan kyllä tämän. Ja nyt täytyy sanoa, että itse on kuunnellut näitä Axl Rudi-pelin levyjä, niin ei tämäkään alle kolmosen mene. Mutta jos mietin kokonaisuudessaan kaikki ensimmäisestä levystä, niin koska tämä on muistaakseni viides levy, kun tämä on, niin ei tämä ainakaan tasaisen tappava tämä on. Ehkä jos sanotaan niin ensimmäiselle levyn tasolle ei täysin ylety, mutta on nämä huikeita nämä Axl Rudi-pelin levyt. Täytyy vaan nostan hattua ja otan viinihuikat sen tähän. Kyllä minä sanon, että jos tykkää kunnon normaali perinteisestä hevistä, niin Axl Rudi-pelin on semmoinen kaveri, että häntä ei voi. No esimerkiksi yksi biisi on tulossa tässä historian kohdalla, mikä on hänen ykkösbiisi ja minkä ehkä kaikki maailmanlaajuisesti tuntevat sen. Mutta kyllä minä sanon, että on kyllä sen luokan kaveri, että nostan hattua. Jos on niin Matt Sinner on Sinnerissä, aivan uskomaton kaveri tekemään levyjä ja siis levyt on siis täyttä silkkaa, puhdasta kultaa, nekin melkein kaikki. Niin kyllä niin Axl Rudi-pelin, niin sanon, että on huikea kaveri. Kyllä kannattaa teidän ottaa se kuuntelun. Siinäpä se tässä oli tämä historia. Ja katsotaan nyt, että tuleeko vielä seuraava levystä arvostelu, joka tulee olemaan huikea. Levy nimittäin oli huikea.